No niin, Päivi, sulla on nyt elämäsi ensimmäiset verkkokoulutukset takana ja 4 päivää olet hukkinut melkein yötä päivää, kun olet valmistellut matskoja ja muuta. Niin miltä se nyt tuntuu? Joo, no kyllähän tässä vähän läkähtynyt olo on ja ihan niin kuin, että tyyliin kaikkensa antanut, mutta ihan kunnialla nämä kurssit nyt sitten kuitenkin meni läpi. Kyllä, ja palaute näytti olevan tosi hyvää, mutta oliko mitään semmoisia niin kuin pelkoja tai odotuksia, mitä etukäteen mietit, ja toteutuiko ne nyt sitten tässä? Tai tuliko jotain uutta eteen? Joo, no kun itse ei ole mikään sellainen tietokoneen virtuooso, niin mietti, että pystyykö tällaisia verkkokursseja hallitsemaan, mutta itse asiassa niin toi tekniikka tuossa AC:ssa on aika semmoinen yksinkertainen, että se ihan maallikkokin pystyy melko vähällä oppimaan, mutta sitten tämä uusi asia oli, että miten paljon työtä tämä vaati, varsinkin kielissä, että mä otaksuisin, että semmoisissa muissa aineissa, jossa ihminen luentotyylisesti puhuu paljon ja vaan muutaman PowerPointin tarvii, niin semmoiset olisi helpompi. Mutta sinänsä mielenkiintoinen, että vähän samantyyppinen kokemus kuin mitä normaali luokkahuone, että alkuun se tuntui ihan kuin olisi radiotoimittajana joku, että on Jone Nikulaksi lähtenyt Suomi-hoppiin, mutta nyt sitten kuitenkin siinä muodostui se suhde jonkunlainen niihin opiskelijoihin, vaikka ei tiedäkään, että nimen vaan tietää, mutta he sieltä vastailee virtuaalisesti yhtä innokkaasti ja ehkä innokkaamminkin välillä kuin mitä niin kuin normaalissa luokkahuoneessa. Että sellaista. Ja ihan mielenkiintoinen kokemus, mikä ei ole vaikeaa työtä, mutta perslihaksia, näin se on.